Tervetuloa seuraamaan Verken TikTok-sarjan toista videota. Tämän videon aiheena on videon kuvaaminen, eli mitä nappuloita pitää painaa, jotta saa aikaiseksi TikTok-videon. Sanottako tähän kohtaan, että nappuloita löytyy aivan tuhottomasti ja kaikkia ei suinkaan tällä videolla läpi käydä, mutta ehkäpä ne olennaisimmat ja tärkeimmät, jotta saa aikaiseksi sitten videon. Ja myöskin se on ehkä hyvä huomata, että videossa kun nappuloita läpikäydään ja varsinkin efektejä kun kurkitaan, niin niitäkin löytyy valtavat määrät. Ja tärkeämpää ehkä kuin tietää, että miten mikäkin efekti toimii tai nappula toimii, niin tärkeämpää on pitää itsellä koko ajan selkeänä ja mielessä videon niin sanottu punainen lanka, mitä sillä halutaan kertoa. Mitä sillä halutaan välittää ja miksi tällainen video tehdään. Erityisen tärkeää se on tässä kohtaa, kun tehdään ammatillisesti videoita, niin miettiä ainakin hetken aikaa ennen kuin videota aloittaa, että mitä haluan tällä videolla sanoa, ja sen jälkeen sitten miettiä, että miten TikTokin eri ominaisuudet tukee tätä minun sanomaa. Mutta lähdetään katsomaan, miten TikTok toimii. Nyt ollaan siis TikTokissa, ja keskeltä alhaalta, kun painaa plus-merkkiä, niin siitä päästään tähän itse video-osuuteen. Ja tässä mulla on oletuksena nytten mun etukamera käytössä. Ja käydään vähän läpi, että mistä vaihdetaan kameraa ja mistä tulee mitäkin. Ihan ensiksi tuolta alalaidasta. Sieltä löytyy kolme vaihtoehtoa. Siellä on 60 sekuntia, 15 sekuntia tai sitten templates. Ja 60 sekuntia, 15 sekuntia on aika loogisia. Ne ovat siis tämän kyseisen TikTok-videon maksimipituudet. Template-kohdasta sieltä jos painetaan, niin löytyy valmiita tällaisia pohjia, joita voi hyödyntää, jotka TikTok on valmiiksi luodut ja opastaa koko ajan, että miten tätä pohjaa voi käyttää. Me ohitetaan ne nyt tällä kertaa, mennään kuvaamaan maksimissaan 15 sekunnin videota. TikTokissa on aika suosittuja videot, joissa tanssitaan vaikka musiikin tahtiin, ja tuolta ylälaidasta löytyy Sounds-painike, josta voi sitten valita itselleen sopivan musiikin. Jos musiikin valitsee tässä kohtaa, niin tuo musiikki kuuluu siinä kohtaa, kun itse alkaa videota kuvaamaan. Eli jos vaikka tekee niitä kuuluisia tanssivideoita, niin tässä kohtaa, kun musiikin on valinnut, niin on helppo sitten kuvatessa rytmittää oma tanssi sitten sen musiikin tahtiin. Toki täältä voi muutakin musiikkia ottaa, ei tarvitse tanssia, voi ihan vaan taustamusiikkia ottaa. Mä en valitse nyt tällä kertaa mitään musiikkia ja ihan siitä syystä, että YouTube ei vaan vahingossakaan tätä videota poista luvattoman musiikin käytön vuoksi. Poistutaan täältä ja katsotaan mitä muita painikkeita löytyy. Täältä laidasta löytyy ensinnäkin flip, eli siitä voi vaihtaa etu- ja takakameran välillä. Sen lisäksi löytyy speed-painike, sitä kun painaa, niin voi hidastaa tai nopeuttaa videota. Mä menen tällä kertaa ihan normaali nopeudella, eli 1x-nopeudella. Filtteripainikkeesta. Täältä löytyy erilaisia valmiita filttereitä, joita voi hyödyntää esimerkiksi sen mukaan, että kuvaako vaikka itseään tai kaveria, ihmistä, tai sitten kuvaako esimerkiksi maisemaa tai ruokaa, niin niiden mukaan voi sitten vähän valita erilaisia valmiiksi tehtyjä filttereitä. Näitä löytyy täältäkin aikamoinen määrä erilaista filtteriä hyödynnettäväksi. Jätetään nekin tällä kertaa hyödyntämättä. Ja filtereinä alla on tällainen kaunistuspainike, ehkä sillä nimellä sitä voisi kutsua, eli tällä voi siloitella vaikka omaa ihoa. Näin kaikki rypyt poistuu ja minusta tulee nuori ja kaunis tällä filterillä. Jätetään sekin nyt pois. Ja sitten vielä löytyy timer-niminen painike. Ja tässä timerissa siinä voi pieni hetki, otetaan tarkennus taas tuonne minuun. Noin. Tällä timer-painikkeella voi siis ajastaa, että missä kohtaa tämä kamera alkaa nauhoittamaan videota ja missä kohtaa se lopettaa sen. Valittavana on lähtölaskenta 3 tai 10 sekuntia ja tämä aikajana tässä alla, sillä voi valita, että missä kohtaa nauhoitus päättyy. Ja mihin tätä voi sitten käyttää, niin tämä sopii erityisen hyvin esimerkiksi siihen, että jos haluaa kuvata niin, että
ei näy sitä, että sormella nyt klikataan tuota nauhoituspainiketta tai poistetaan nauhoitus tai sammutetaan nauhoitus. Laitetaan tuosta päälle, lähtölaskenta lähtee ja mä voin olla siis täällä kauempana ja nauhoitus lähti käyntiin ja kohta se tuossa päättyy. Toki nuo painallukset voi jälkikäteen editoinnissa poistaa, mutta tässä kohtaa se on ehkä helpompaa tehdä, niin ei tarvitse editoida sen kummemmin. Ja sitten mennään efekteihin. Niitä tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin löytyy todella, todella paljon. Ja täältä löytyy esimerkiksi green screen-ominaisuus, eli nyt mun taustalle ilmestyykin tämmöinen upea kuja, ollaanko me Portugalissa vai missä mahdetaankaan olla tällä hetkellä. Ja jos ei ole tyytyväinen tähän valmiiseen taustaan, niin toki voi käyttää mitä tahansa taustoja, mitä esimerkiksi omasta puhelimesta löytyy. Plus-painikkeesta pääsee omaan galleriaan ja otetaan tuosta tällainen auringonlaskukuva. Nyt olen siis ihastelemassa auringonlaskua täällä hattupäisen henkilön kanssa. Ja tallennuksen kun laitan päälle, niin näin täällä auringonlaskua katsellaan. Lopetetaan nauhoitus. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, näitä efektejä löytyy täältä vaikka ja kuinka paljon. Niitä kannattaa kokeilla, mikä itseään miellyttää ja mikä sopii sitten vaikka siihen omaan sanomaan ja omaan tarinaan. Mutta tosiaan näitä ei kannata liikaakaan myöskään käyttää, koska se voi viedä sitten tehoa siltä itse viestiltä, jos TikTok-video on ylikuorutettu erilaisilla efekteillä. No mä kuvaan vielä yhden pätkän, otetaan täältä nyt joku efekti, vaikka otetaan täältä vaikka tällainen. Ja hei hoi hauki, tittittii. Siinä oli upea pätkä. Ja 15 sekuntia tuli täyteen ja TikTok lähti nytten pyörittämään tätä mun videota ja näyttämään, että millainen tämä kolmen klipin yhdistelmä, eli yhteensä 15 sekuntia on. Ja nyt me ollaan sitten näkymässä, jossa voi lähteä lisää editoimaan tätä videota. Eli tässä näkymässä voi sitten lisätä tekstiä, voi lisätä tarroja, vaihtaa näiden klippien järjestystä, lyhentää niitä esimerkiksi, jos tuntuu, että joku on liian pitkä. Ja monia muitakin muokkauksia voi tehdä ja kurkataan, miten se tapahtuu. Täältä, jos aloitetaan taas tuolta ylhäältä, filters-kohta, sieltä löytyy näitä samoja filtereitä, mitä oli käytössä meillä jo tuossa aikaisemmin, tai mitä katsottiin aikaisemmin. Sitten on Adjust Clips, ja täällä pystyy nyt vaihtamaan näiden klippien järjestystä, tai lyhentämään tai pidentämään niitä. Ajatellaan vaikka, että tuo auringonlaskukohtaus, valitsen sen, se oli mielestäni vähän liian pitkä siellä lopussa, niin kun otan tuosta painan tuosta paksusta punaisesta viivasta lopussa, niin voin valita, että mihin kohtaan tämä klippi loppuu. Ja mielestäni tuossa on sopiva kohta ja hyväksytään muutos. Nyt auringonlaskukohta on hieman lyhkäsempi. No sitten ajatellaan, että haluaisinkin auringonlaskukohtauksen tuonne ihan loppuun, koska se sopii tähän tarinaan, niin hetken kun pidän sormeani pohjassa tuossa auringonlaskun päällä, niin voin raahata sen oikeaan kohtaan ja nyt se on tuolla lopussa. Ei muuta kuin save-nappia painamaan ja nyt on klippien järjestystä muutettu ja auringonlaskukohtausta vähän lyhennetty. Sitten jatketaan painikkeita. Täällä on seuraava painike, jossa voi vaihtaa sitten ääntä. Eli jos haluankin, että puheeni kuulostaa pikkuoravalta tai baritonilta tai siltä, että se tulee megafonin läpi, niin sen voi tehdä tässä näkymässä. Ja sitten avataan vähän lisää vielä painikkeita. Jos olisin kuvannut vaikka maisemaa tai jotain muuta ja haluaisin nyt nauhoittaa tähän videon päälle puhetta, niin painamalla voiceover-painiketta, niin se onnistuu siitä. Ja hypätään tuosta noiden kahden painikkeen yli tällä kertaa. Palataan ehkä toiseen niistä vielä tarkemmin kohta. Mennään tuonne Sounds-painikkeeseen, joka löytyy alhaalta. Eli tässä kohtaa voi vielä myöskin lisätä sitten musiikkia tähän. Otetaan nyt tuosta joku musiikki
tuonne taustalle soimaan. Eli nyt mulla on musiikki taustalla soimassa ja mun puhetta. No, jos mä kuuntelen tätä videota nyt, niin huomaankin ehkä, että musiikki on pikkusen liian kovalla, että ehkä sitä musiikkia pitäisi vähän laittaa hiljaisemmalle, niin kun painetaan volyymepainikkeesta, niin voi säätää, että musiikki, eli lisätty ääni, onkin vähän hiljaisempi ja mä voin vaikka vähän nostaa mun omaa ääntä. Ja nyt ne on mun mielestä sitten hyvällä tasolla. Vielä muutama kohta ennen kuin lopetellaan Effects-painike. Täältä voi lisätä sitten videoon monenlaista erilaista efektiä, vaihdosta, jos jonkinlaista toimintoa. Ja nämä toimii niin, että mä haluan vaikka tuohon mun, tässä kun sormella tuossa aikajanalla liikuttelee valkoista viivaa, niin se efekti tulee aina siihen kohtaan, missä se valkoinen viiva on parhaimmillaan. Ja mä haluaisin vaikka tähän kohtaan hieman kultahippusia, eli cold powder. Ja efektien lisääminen toimii useimmiten niin, että kun tuota nappia pitää pohjassa, niin kauan kuin sitä pitää pohjassa, niin pitkään ohjelma lisää tuota efektiä tuohon. Eli laitetaan cold powder, pidetään hetki pohjassa, ja nähdään, että tuohon tuli tuollainen sininen kaistale aikajanalle, ja siinä kohtaa on nyt tuota kultahippusta. No sitten mä haluan vielä lisätä yhden vaihdoksen, eli täällä lopussa, kun tästä 3 minuutista vaihtuu klippi tuohon auringonlaskuun noilla paikkein, niin mä haluan siihen jonkinlaisen vaihdoksen. Täällä on transition painike ja mä haluan siihen vaikka scrollausvaihdoksen. Painan nappia, noin. Ja noita muitakin efektejä kannattaa kokeilla. Sieltä löytyy paljon mielenkiintoisia käyttökelpoisia kyllä, mutta mä käytän näitä kahta nyt vaan ja painetaan save. Ja nyt nähdään, että kohta kun alkaa alusta, kohta tulee nyt kultahippusia tuohon siinä kohtaa ja hetken päästä tulee sitten vaihdoksessa pieni efekti. Noin. Eli näin on lisätty mun efektejä tuohon ja katsotaan vielä tekstin lisääminen. Siinä ei ole mitään kovinkaan erikoista. Laitetaan moi kaikki. Ja tekstin taustaa voi vaihtaa painamalla tuota A-kirjainta, mikä on neliössä. Tuo sopii minulle oikein hyvin. Ja fonttia voi myös vaihtaa. Otetaan tuo alkuperäinen Classic. Noin. Ja done. Ja nyt mulla on tuossa moi kaikki teksti. Sen kokoa ja paikkaa voi vaihtaa raahaamalla sormella oikeaan paikkaan ja nipistämällä 2 sormella, niin myöskin sitten koko ja suunta vaihtuu. Ja katsotaan vielä yksi juttu, miten tekstin paikkaa muutetaan siis tuossa aikajanalla. Eli mä haluaisin, että tämä moi kaikki teksti olisi pelkästään tuossa videon alussa ja sen jälkeen sitä ei näkyisi. Niin kun painan moi kaikki painiketta set duration ja siitä pystyn sitten samalla tavalla kun säädettiin klippien pituuksia, niin samalla tavalla voi tekstin pituutta säätää. Eli säädetään se, että se on ainoastaan tuossa alussa. Eli suurin piirtein noin. Hyväksytään vaihdos. Ja nyt teksti on näkyvillä ainoastaan tuossa ensimmäisen klipin kohdalla. Tekstikerroksia tosiaan voi olla useampiakin. Ja täältä löytyy myös sitten stickers, eri tarrat, joita voi myöskin lisäillä sinne, minne haluaa. Ja ne toimii samalla tavalla kuin teksti, eli niidenkin paikkaa ja kestoa voi vaihdella. Ja sitten vaan Next-painiketta, kun ollaan valmiit, lisätään sopiva teksti tälle videolle. Voidaan lisätä asiasanoja, hashtageja, sen lisäksi voi tägätä kavereita, sitten voi valita, että kenelle tämä näkyy, kaikille, vain kavereille vai ainoastaan itselleen, sallitaanko videon kohdalla kommentit, sallitaanko duetto, eli duetto tarkoittaa TikTokissa sitä, että kuka tahansa, jos me sallitaan duetto, kuka tahansa voi hyödyntää tätä meidän videota niin, että meidän video näkyy hänen videollaan toisella puolella ruutua ja sitten näkyy se hänen varsinainen video. Tätä esimerkiksi on käytetty välillä siinä, että joku tekee dueton vaikka tanssimisesta jonkun kanssa tai näkkileivän syömisestä tai jostain, jäljitellään vaikka sitä alkuperäistä duettovideota. Sitten sallitaanko tallennus ja siinä kohtaa ollaankin sitten valmiita, ei muuta kuin post ja TikTok-video on julkaistu. Eli näin valmistuu TikTok-video ja vinkkinä se, että harjoitelkaa ja miettikää mitä haluatte sanoa.
Näyttää helpolta TikTok-videoiden tekeminen ehkä, mutta sitä se ei aina ole. Kun haastatellaan tai kuunnellaan ihan huippu TikTokkaan ja heillä saattaa yhdenkin videon tekemiseen mennä useita tunteja, kun sitä hiotaan ihan viimeisen päälle. No, meillä ei ehkä ikinä ole aikaa useita tunteja videon tekemiseen käyttää, mutta mitä enemmän TikTokia harjoittelee, niin sitä rutiininomaisemmaksi sen käyttö tulee ja ei tarvitse enää miettiä niin paljon tekniikkaa, vaan voi keskittyä siihen sitten itse sisällön miettimiseen. Mutta siinä oli kaikessa lyhykäisyydessään TikTokin käyttö ja videoiden tekeminen. Ja kiitos kun seurasitte. Jos on kysyttävää, niin voitte esimerkiksi kommentoida tuonne videon alalaitaan omia kysymyksiänne. Mutta me palataan vielä TikTokin parissa jossain kohtaa uusilla videoilla.